Tiukasti kaikki neljä laitahyökkääjät ovat siinä linjan lähellä ja pelataan sweepi vasemmalle puolelle. Mike Boliolle juoksee kuitenkin siihen tiukkaan mustaan muuriin. Tero. Mike Bolio yllättäen keskushyökkääjänä. Bolio lähtee kuvion mukaan. Vai eikö vain Jyri Mönkkysellä ja Kaleri Silvalla nyt jalka riittänyt tuossa tilanteessa, kun McGrady juoksee kuitenkin erittäin nopeasti. Nyt lähtee itse juoksemaan. Se oli heittopeliksi suunniteltu, mutta McGrady päätti, että nyt juostaan mieluummin itse sivurajasta. Taisin vielä puolustuksen hyppysi. No niin, ja sitten vielä McGrady lähtee heittämään omalta maalialueelta. Nyt tulee kiire ja päästi sinne vielä Jukka Suhonen näppeinen kiinni. McGrady ja Leighton Brownille pallo pelata. Ja hyökkäjä siellä on Christopher Watkins takakentällä. McGrady lähtee heittämään vasemmalle puolelle. Nyt on heitto onnistuu sinne numerolle 3. Seitsemän. Heittopelillä McGrady hakee oikealta puolta tilaa. Heittää sinne, menee perille ja se on sitten uudet yritykset. Pallo on Landon Brownin käsissä ja vahvasti juoksee Brown. Heittotehot varmasti kärsivät, jos joutuu juoksemaan enemmän. Nyt pelataan sinne keskeltä linjaa. Se menee, ei mene loppuun asti, siinä pääsee aivan noin No se nähdään pian vaikea aloitussyöttö taaksepäin ja Rasilainen yrittää vielä ottaa pallon peliin, mutta kenttäpuoluskelta Kurvisella noin 25 jardin linta pistää palloa ilmoille. Aika hyvin pallo lentää. Nyt Squidin pääsee palauttamaan omalta 30. Oikealle puolelle kenttää pääsee hyvin tilaa. Muutama blokkailista. Nyt on hyvin puolustus peittämässä, mutta Squidin löytää sieltä hyvän aukon. Vuodestamme siellä on Bolio. Saa pallon vasemmalta puolelta. Ei pääse kuitenkaan juoksemaan mentävää. Pari jardia matkaa ja pallo pelataan Christopher Watkinsille. Ja Bolio takakentällä. Pallo pelataan Boliolle. Nyt kuitenkin Bolio on päässyt käsiksi jo heti aloitus. 3-2 siis matka. Wildcat hyökkäyksellä Mike Bolio tulee keskeltä linjaa. Pääseekö siinä uusiin? Todella